Moikka! Meidän eka video, tai oikeastaan 1000 niistä ekoista. Me ekaksi jouduttiin niinku tekemään kameran, mutta sitten kun me rupettiin suunnittelemaan sitä koneelle, niin tämä kertoo, että siihen tarvitaan joku ihme muistikortti. Jos me tehtiin mun täällä kännykällä, mikä se yksi video oli? Joku video? Eiks tilanne? Joku tilannekatsaus näistä. Ja niin. Mutta anyway, nyt kerrotaan itsestämme nyt tässä ensimmäisessä videossa. Ja okei, mä en kerro vielä siitä itsestä meistä, mutta äsken kun me tehtiin video, siis ihan pari minuuttia sitten tehtiin video, mutta se rupetteli aikaisin. Mut joo, mitä mä tässä lukee? Niin, mutta joo, asiaan. Minä selitän. Eli minä olen tyttö ja hän on tyttö. Hän on nuori ja minä Sania. Plus meidän tähän ryhmään kuuluu vielä yksi tyttö. Joka selviää vasta huomenna. Jos se nyt haluaa kertoa sen nimeä. Niin. Niin, ja seuraavassa videossa me halutaan kertoa kiusaamisesta. Meidän koulusta suurin osa kohdistuu häneen kiusaamiseen. Ja niin seuraavassa videossa myös kerrotaan sen verran, että mitä me tehdään näissä videoissa. Siitä tulee sitten aika pitkä. Tästä me koitetaan tehdä niin lyhyt kuin ikinä pystyy. Sano jotain. Vai. Sano muutakin. Olis tuossa tämmönen hernet. Joo. No, kerro vaikka siitä, että me tehdään ehkä tänä iltana se kiusaus. Joo, tehdään ehkä tänä iltana se kiusausvideo. Ja sitten siitä saattaa tulla pitkä tai lyhyt. En tiedä, en luvata mitään. Me kerrotaan siitä niin koulusta ja kiusaamisesta ja se meidän tulevista videosta. Mä luulen, että siitä tulee 5 minuutin pituinen. Mut en mä nyt haluta rasittaa tätä mun maailman parasta kännykkää. Tämän takia. Mutta joo, heippa! Näytä.